Panama. Miten meni? Moro. Mitä Jukka? Pitkä päivä alla, mut kärsivällisyyttä vielä riittää. Joo, mullakin on ollut kaikenlaista työstä ja tästä. Ei viitti valita. Se on hyvä biisi, Eiköhän? Tyytyväisyys on vaikea laji. Maailma on täynnä joutava marina. Halu, mut ei saa mitä halusit, kun saa mitä halu. Ei halu mitä saa, kunnes jonain päivänä kenties tajuaa. Ja pysy, muu hajoaa, vain rakkaus kelluu. Muu vajoaa, kiitollisuutta. Helposti saattaa unohtua, ettei elon tietää itsestäänselvyys oo. Se oli niin pienestäkin, tie oli vaarallinen, mut jätin henkiin. Se saattais kostautua, jos mä sen teen, et mä nostan pilviin pään. Tai humalun mallisesta materiasta enkä pidä elämän lahjaa enää minä. Kiitollisuutta, mä haluun nähdä kiitollisuutta. Pitää olla kiitollisempi ja joka päivä